Me Lurvilla tiedämme, että jokaisella on mahdollisuus paksumpiin hiuksiin. Olemme kehittäneet hiusten lähtöön täysin uniikin ja kompromissittoman premium-tason seerumin, joka yhdistää kaikkein laadukkaimmat ja tehokkaimmat vaikuttavat aineet hiusten lähdön estämiseksi. Yli 25 vuoden kokemuksella hiusalalta me tiedetään, että hiusten lähtöön ja laatuun voi oikeasti vaikuttaa. Toivoa on niin kauan kuin hiustuppi on elossa. Hiusten kasvua voidaan oikeasti edistää, kun vahvistetaan alueella verenkiertoa ja annetaan hiustupelle mahdollisimman paljon ravinnetta. Kaveri suositteli ja mä olin ensin aika skeptinen, että mikä tää on joku semmonen TV-shop-tuote, mutta sitten mä kokeilin ja 2 kuukauden jälkeen niin mä rupesin näkemään tuloksia ja tämähän toimii ja nyt on yli vuoden käyttänyt ja mä oon tosi tyytyväinen. Olemme auttaneet jo satoja asiakkaita ympäri maailmaa hiusten lähdön ehkäisemisessä. Annamme tuotteelle täyden toimivuuden takuun. Jos et saa tuloksia, saat rahasi takaisin. Tutustu lisää seerumin tieteeseen ja kasvutakuuseen osoitteessa lurfhair.com ja liity sinäkin pörröiseen joukkoomme.